videota mun äsken mukaan. Mä tallensin sen, mitä mä äsken tein. Se tässä on kahdessa, kun mä teen tätä. Joo. Ja ei, tossa on tyyppi. Mä menen. Ei se mitään hyvää. Muuta paikkaa. Mihin mä kuolisin. Joo, tää oli niin nopea juttu. Video. Että me mennään uuteen. Joo. Mä en jaksa. Mistä ei ampuu tota? Toiko kyllä tota asetta? Tää on vanha ase. Ihan vanha. Kunhan voidaan silloin oli tiltti. Mä en jaksa, kun ei oo pumppua tullut takas ja tilttejä. Se olisi niin kivaa. Mä pelaan yhden pelin ja sit mä lataan tän videon YouTubeen, kun mä teen kamera eli mä puhelimesta. Ja sit mä menen kameraan, laitan sieltä video, sit painan sitä ja teen videota. Niin, kätevä. Niin, vitsinkä pitää. Minkä väri mä laittaisin? Laittakaa kommentteihin. Minkä värin ledeistä mä laitan. Mulla on nyt punaiset täällä. Kommentteihin, minkä väriset mä laitan sitten. Naimi on hyvä. Tapaa vaimon passi. Osoitettiin kaikki päähän. Ja mä yritän hakea tuonne sinisen aseen vielä tuolla. Se tippuu. Kato. Kaikki panokset täytyy ampua näistä. Ihan helppoa. Ihan helppoa. Tää on liian helppoa. Ei ookaan. Ei ollut hyvin. Noniin. Nyt on. Tätä peli on jo. Tätä video on mennyt jo 3 minuuttia. Niin kuin nyt. Tarran. Äsken. Niin please. Mä haluun voittaa tän videon. Tai hävitä. En mä tiedä. Mä en halua ainakaan hävitä. Kun pitäis, laittakaa kommentteihin, ketä haluu voittaa 1000 euroa. Tulee 1000 euron vaageri. Kommentteihin neitä ja epic. Oi vitsi, mä menisin kuolla. Mitä vitsiä. Mulla on 5% jäljellä. Ei hitsi. Nyt pääsin tänne. Tosta otetaan se. Hätäampuma. Asuin yhden kerran. Tuo on massisti. Tuolla on joku massisti. Ai. Miten toi osuu noin kovaa? Ei toi voi osua noin kovaa. Mikä tuolla on? Mitä hitsiä? Ei toi oikeesti voi noin kovaa ampua.
Miksi toi asuu ihan jos... Mä en osaa puhunut ihan vitsiin oikeesti. Toi oikeesti Mitä? Toi oikeesti ampuu ihan hitsin kovaa, että mä en voi... Mun lähtee taju. Mä en jaksa. Mä vedän silloin sukspässit silloin kun mä saan tämän. Sitten kun mun 3 on vähän rikki. Ei parppina tuu tyyppejä. Mä en jaksa. Ei jaksa. No niin. Nyt mehän täältä pois. Tappelemaan tonne, missä nojaa ketkä ampuu tuolla. Pidän ihan helposti täällä, kun tää on lievää se ylivoimaa. Mistä tällainen mukaan ampuu? Tossa! 1. Mä yhdellä asumalla. Tää oli liian lovi. Mä oon niin huono YouTubesta, älkää niinku please kiinnostakaa mun YouTubesta ja tilatkaa mun kanava. Ja niin. Kaikki, kun mä haluaisin saada 100 seuraa ja mä voisin tehdä live. Niin. Ei tiedä mitään. Mitä vitsi? Täällä on liian paljon chestejä. Hitsi kun mulla ei ole niitä avaimia. Kultainen. Epic. Gala. Mistä? Pinkola punasta. Pinkola punasta sekin. Kolme tappaa ja 30 jäljellä tyyppejä lisäksi. 9 minuuttia kestää nyt tää video. Okei. Mennä kokea rakennuksiin. Ei vitsisti. Tietysti sekin on vahingossa vaan painan koko ajan. Väsyttää. Mä otan kultaisen tästä. Sinisen tästä. Epikin tästä. Kultaisen tästä. Epikin tästä. Kultaisen tästä. Kattokaa mun luutit.
niinku hyvät. Laittakaa kommentteja, tilatkaa kanava, jos on hyvät aseet. Ihan oikeesti. Nankuset. Missä se on? En mä jaksa tota luuttaa enää. Lähden tänne ylös. Menen mulla bugas. 170 pingi äsken. Mä luulen, että mä tipuin äsken. No tuolla oli vaan tuollaista. Mulla ei bugaa yhtään. 60. 70. Juu. Ja mä haluun. Joku tyyppi tuli. Tossa. Tapattu. Mä menen täältä pois muuta. Miettikää, jos mä olisin tippunut tosta. Tai muuten perä, mutta jos tää vetää, mä huuda. Ei vetänyt. Miten mä pompasin tosta muuten? What? Mä menen kattoo tonne sisälle, jos tää on jotain. Älä please. Ei tähän voi mennä. Kattokaa. Ei tää. Tässä on hyvä juttu. Tässä niinku ei voi mennä. Sitten kun tippuu vahingossa tohon. Sitten menee tohon. Kiva juttu, joo. Miksi mä menen pois rajalta? Mä olin melkein niinku rajalla tuolla. Siis mä menin pois. Mä en kato niinku karttaa melkein. Mulla on 4 tappoa ja 14 jäljellä, ketä jotkut tyypit on jäljellä. Jotain tyyppiä on jäljellä. Siinä kaikki on, mä haluan voittaa. Ne on kaikki täynnä. Mitä vitsiä? Melkein kaikki. En ihan raksuja oo. Kattokaa mun kipsi.